Viimeistä laatikkovideoa nyt sitten vielä, ja heti ensimmäisenä tässä on pari VOS-kasettia, joka lähtee hävitykseen, nimittäin nämä ei todellakaan jää minulle, nimittäin minulla on tämä ensimmäinen elokuva VOS-kasettina jo olemassa, ja sekin lähtee hävitykseen, nimittäin Matrix 1 ja 2. Ei. Sitten täällä on, oi. Lemmenlaivaa. Pistetään syrjään. Lisää lemmenlaivaa. Kuten myös kakkoskausi. Löytyykö kenties kolmoskautta täältä laatikosta? Kohta se nähdään. Sitten elokuva, jota en ole nähnyt pitkään aikaa, nimittäin. Joo. Pistetään sekin syrjään. Ja no, tämä nyt ei kiinnosta minua pätkän vertaakaan. Body shot. Ei, helvettiin siitä. Elokuva, joka mulla ei ole kokoelmassa, mutta nyt kun tämä tuli vastaan, niin otan mielelläni kokoelman nimittäin. Karvinen. Miksei? Karvinen on aina ollut yksi minun suolikinhahmoista. Ehdottomasti. Tässä sen huomaa, että on minun suolikinhahmoja. Kyllä. Sain olla aikanaan syntymäpäiväksi kaverilta, jos tietää kuinka suuri karvisfani minä olen. Kas kumma, kun mä oon laittanut oman kissan nimeksi karvista, ihme homma, mutta onneksi en. Sitten elokuva Talojärven rannalla. Pois. Sitten sinulle on postia. Voi kiitos. Oi hemmetti, elokuva, joka mulla ei ole koskaan ollut kokoelmassa, mutta nyt on. Nimittäin Stephen Kingin Langoliers. Aivan loistava elokuva. Siitä on itse asiassa muuten pitkä aika, mä oon viimeksi nähnyt tämä elokuva, joten tämä menee saman tien. Kokoelma ja katseluks saman tien, joo. Sitten Ellen Rimbauerin päiväkirja. En tiedä minkälainen joku on. Siis. Täällä lukee, että Stephen Kingin menestyneen Rose Red-sarjan edeltävissä vaiheessa kertoo. Ellen Rimbauerin päiväkirja paljastaa 1900-luvun alussa kunnia-arvoisan vanhan rouvan. Jotain tämmöistä paskaa, en minä tiedä. Oli kauhuta, ei, mutta menee kummaskin vaihtoon. Sitten Sweet Home Alabama. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta yhtään. Sitten Ei. Oi helvetti. Tämän elokuvan olen kyllä nähnyt nimittäin vuosia sitten. Katsoin tämän Netflixiltä. Nimittäin Asema 49 kohtalainen leffa. Mutta menee eteenpäin. Sitten tämä muistaakseni taisi varmaan olla mulla muistaakseni kokoelmassa. Eli mä oon vienyt tätä vaihtoehdosta ja sitten oon varmaan vienyt vaihtoa tämän. Ainakaan näy tuo ylähyllyllä. Siellä tämä viimeksi oli minulla. No, lähtee uudestaan. Olen nimittäin myös katsellut elokuvan, eikä ollut niinku mikään paras. Sitten Passengers, matkustajat ja trilleri näyttäisi olla. No, pitää tuohon syrjään terämyömistä päätös. Mutta Vinegar Hill
draama. Pois. Kyllä minä suostun katsomaan draama-elokuvia, joo, mutta se näyttää siltä, että ei ole niin hirveän kiinnostava minun kohtaan, niin lähtee aina saman tien pois mielestäni sitten myös. Animal. En tiedä minkälainen elokuva tämä on. Siis thrilleri näyttäisi olevan näköjään. Animal on silmän ruokaa, lukee takakannassa just tuossa. Animal loistaa energisellä kerronnallaan. Vai niin. En tiedä yhtään tästä alkoista yhtään mitään. En tiedä uskaltaako antaa sitä katselukertaisesti. Sen takia. Jos en tiedä alkoista mitään, niin en välttämättä viitti antaa sitä katselukertaisesti. Yhtäkkiä niin kuin omat herätyskellot rupeaa herättämään. Miksei? Sitten... Kaksi elokuvaa, jotka ei kyllä kiinnosta mua pätkän vertaakaan. Aivas varmaan tuo todellakin näistä epäilisi. Sitten, no tääkään ei kiinnosta mua pätkän vertaakaan. Ei todellakaan. Mä en oikein seuraa näitä tämmöisiä juttuja ollenkaan. Sitten... Big Trouble, ei kyllä sano yhtään mitään. Action komedia lukee takakannessa. En kyllä vaihtoa, aivan saman tekevää mulla. Sitten elokuva, jonka olen nähnyt muutaman kerran. Ja mulla ei ole tätä ollut omassa kokoelmassa. Nyt tulee sitten nimittäin Hot Fuzz. On loistava. Kyllä. Tässä muuta löytyy. Sitten... Jaha, noin. Olihan täällä sitten Volume 2, nimittäin siis lisää lemmen laivaa. Upeeta. Sitten, jaha, elokuva, joka mulla on kaukokokoelmassa. En tarvi toista versiota todellakaan sinne. Nimittäin, en ole kyllä katsellut tätä elokuvaa kyllä sitten sen jälkeen, kun sain tämän oman kokoelman. Mutta olen kerran laivasta katsellut. En ole vielä jaksanut niinku... antaa uutta katselukertaa tälle elokuvalle, nimittäin Monster Man. Joo. Minkö eteenpäin. Sitten elokuva, kauelokuva, joo. Catacombs. Ei mitään tietoa, minkälainen elokuva, mutta sen nyt ainakin tiedän, että se on nyt ainakin siis Sassin Sosamon on pääroolissa. Joo, kyllä mä tiedän tuon näyttelijän, kyllä joo. Ja Pinkki on tässä myös. No joo. En tiedä elokuvasta yhtään mitään, onko olisi hyvä kauhelko, jotenka pistää ne eteenpäin. Sitten. Okei. Okay. Lisää. Oi helvetti. Tuota piti löytyykin juuri tästä laatikosta. Titanikki. Tämä nyt ei ole Henry Cabrion Titanikki, mutta... Mutta kumminkin ei kiinnosta enää. Se on nähty tuo Titanikin tarina niin helvetin monta kertaa. Me jo kyllästytään nähdä jo pelkästään se helvetin elokuva ja pelkästään kuulla ja monta sitä helvetin tarinasta jatkuvasti. Sitten Disaster Movie. Vaihto on se, mikä on loistava, olen nähnyt. Sitten Date Movie, vaihto. Ei ole sekään, mikä on loistava. Valitettavasti. Sitten elokuva, jonka olen nähnyt. Villitusina. No niin, jees. Sitten Man of the House, kohtalainen. Mutta olen nähnyt elokuvan. Tuli tuossa, olisiko ollut vuosi sitten, niin TV-vitoselta. Sitten Vain koira ihmiselle vaihtoo. Juno, en ole nähnyt, mutta ei kyllä helvetin kiinnostava vittuakaan. Sitten elokuva, jonka olen nähnyt, nimittäin siis Dukes of Hazzard.
En mä kyllä muista tuosta leffasta, mitä muuta tuon auton. Siinä se on. Eikä mä kyllä koskaan katsoa tuota TV-sarjakaan. Se on varmaan koskaan ikinä tulla Suomesta. TV-sarjasta mä muista oikein. Mut kumminkin tota, ei se nyt ole mikään sen kummoisempi. Sitten Ace Ventura 1 löytyy omasta kolmasta, menee vaihtoon. Kuten myös 2 löytyy omasta kokoelmasta, menee vaihtoon. Bruce Taivaan lahja löytyy multa. Tämä menee vaihtoon. Sitten David Spacein elokuva Digi Roberts, entinen lapsitähti. En tiedä minkälainen elokuva tämä on, mutta annan tälle katsoa kerran helvetissä. Nimittäin, kun kerran sanon David Spacein. David Spacein nyt on aika kohtaa siinä coveria näyttelijä. Joo. Sitten Painainen perheessä. Kohtalainen komedia, ei se mitään, mutta saa kyllä vaan mennä eteenpäin. Paul Chippelissä löytyy omasta kokoelmasta, loistava elokuva. Sitten kreikkalainen maailmankauppa, ei kiinnosta. Eka Mr. Bean, ja jees elokuva. Tätä mulla ei ole kokoelmassa, mutta ei kyllä hirveästi kyllä nappaa nyt tällä hetkellä ottaa tätä kokoelmaa. Ei siinä mitään. Sitten jaha. Tämä mulla itse asiassa ei ole kokoelmassa. Mulla itse asiassa 3 tästä sarjasta on kokoelmassa. Jotenka voisin ottaa tämän kokoelmaa. Niin nimittäin American Pie 2. Miksei? Sitten mikä sitä nyt oli näistä? Hani siis kutisti meidät vai mitä tämä nyt oli. Eikä kultsi kutisti kakaran elokuvan sarjan. Kaaris vai toinen vai 3 osa, kun tämä nyt on. Ei mitään muistikuvaa, mutta se on kyllä pitkä, kun mä oon nähnyt leffat viimeksi. Sitten elokuva, joka olen muutama kerran nähnyt niin sillä aikana videovuokraamassa tämän elokuvan vuokrauksessa ja rupesin niin tuli mieleen, että olisiko pitänyt jossain vaiheessa, olisi pitänyt niin ottaa niin kuin, tämän elokuvan, mutta ei koskaan sitten tullut sen verran rahkeita, että olisi vuokrannut nimittäin tämä elokuvan, se on sitten edessä nimittäin Chris Rock ja Bernie Mac, Head of State, komedia joo. Annan tälle nyt ainakin katselukerran, se on sellaisia. Sitten evoluutio. Joo. Sitten Morgan Freeman, joka on paljon hyviä näyttelijöitä. Se on Owen Wilson, Gary Sinise, Vinnie Jones ja Charlie Sheen nimittäin. Siis The Big Bounce, huijaus Havaijilla. Nähtäisiin jonkinlainen toimintakomedia varmaan. Sitten elokuva, joka mulla on. Starsky & Hutch lähtee vaihtoon. Sitten mitäs muuta täällä on? Koston kanssa ei kannata kiirehtiä. Nimittäin se Tortured. Jonkinlainen kidutuselokuva. Tässä on ainakin hyvät näyttelijät sisään. Cole Hauser, James Cromwell ja Lawrence Fishburne. Pistetään tää. Tuonne noin, mitä kiinnostaa. Sitten Al Pacinon 88 minuuttia. En ole tänne nähnyt tätä elokuvaa. On tässäkin myös hyviä näyttelijöitä, mitä on ollut. Siinä on totta kai Alicia Witt. Alicia Witt hän on musta tuossa Urban Legendissa. Sitten Amy Brenneman oli tuossa Stallosen tuossa
mikä se helvetin elokuva, se Daylight muistaakseni on se, joka selviää elokuvan lopussa Stallosen kanssa pois sieltä tunnelista. Se oli muistaakseni Amy Brennan. Sitten William Forsythe, Debra Kara Hunger, Benjamin McKenzie, hyvät näyttelijät, joo. En tiedä tuosta elokuvasta paljon yhtään mitään. Sitten Sandra Bullockin Kolmoismurha. Jokin asteen thrilleri voisi antaa tälläkin katselukerran. Sitten elokuva, joka mulla on Blu-rayna, nimittäin siis Stallosen T-Dogs, eikä You Can See Me, kun tää nyt oli englanniksi. Ja aivan loistava elokuva. Kyllä, mutta en tarvitse kyllä toista kappaletta. Sitten elokuva, jota en ole kyllä koskaan ikinä nähnyt, miten siis Black Knight. En kyllä hirveästi kiinnostakaan. Jos nyt rehellisiä ollaan, niin sitten viimeisiä vierään nyt sitten nimittäin. Jaha. Christian Dunn, Ben Foster ja sitten Martin Short elokuvassa Get Over It. Komedia vuodelta 2001. Just. Sitten elokuva, jota mulla ei ole kokoelmassa, mutta nyt sitten on nimittäin siis. Pitch Black. Eikö tää ole ollut pimeä uhka, kun tää nyt on suomeksi? Nyt on ainakin sitten elokuva, joka mulla on kokoelmassa, nimittäin boksissa, missä on kaikki nämä elokuvat, nimittäin siis Poliisiopisto 7. Surkein poliisiopisto koko saarasta. Sitten elokuva, joka olen nähnyt muutama vuosi sitten, nimittäin Out of Cold, kylmää meininkiä. Taas vuodelta 2001. Taas tämmöistä American Pie-tyyliä. Ja sitten elokuva, joka oli viimeinen tässä kokoelmassa, siis tässä laatikkokokoelmassa, niin oli siis Good Will Hunting lähtee vaihtoon. Siinä oli nyt sit kaikki, joo. Että tämän verran nyt tulee nyt sit ainakin mulla. Että sellaan. Painakaa tykkäysnappula, jos tykkäsit tästä viimeistä laatikovideosta tai painakaa piukkuolisuus. Tykkäinen päätös, että katsoen ja nähdään sitten maanantaina uusi mahdollisuus merkeissä. Se on moro!